Morjens, tossa on paketti, missä tuli eilen Jorelle. Herkkua, uusi televisio. En mä tiedä, missähän mittanauhakin ois. Tossa ois muuten. Tää nyt voi olla tietysti aika hankalaa. Tässä on joku magneettikin kiinni. Oli meinaa ton. Mistä sä nyt pääsit? Tossa mä tuli tuo pöytä. Tossa päästään ikkunan valo vittumaisesti. Mistä mä nyt täällä mitataan? Näinhän se mitataan. No hei, tää nyt paljon vittu 106 senttiä. Ja muuten helvetin painava toi vanha. Mä kyllä enkä jaksakaan tuon polven takia nostaa tuota noin. Täytyy vissiin viedä tuohon vintille, niin mannet saa varastaa sen, kun se on rikki ja raahata kotinsa ja ähdätä ja tuhrata sen kanssa. Niin on vähän niilläkin jotain kivaa tekemistä. Joo, kiva nuori mies. Oli myös skootteriharrastaja. Juteltiin niitä ja näitä ja olisin siinä mennyt vaikka koko ilta, mutta sen piti palauttaa se auto, millä se toi tuon telkkareita. Sisään se kanto sen saatana. Ja mä otin kuvaa siitäkin, kun mä purkasin se tuosta laatikosta pois, tuon televisio siitä. Nyt täällä on taas sitten niin paljon valoa, että mutta mä olen joutunut digitaaliseen helvettiin. Täällä on kaapelia ja keepeliä. Kipeliä ja kaapelia. Toi Philips on tallentava, sillä voi tallentaa kahta ja katsoa kolmatta. Ja tuolla oli yhtä koitin jo yhtä humaksia. Mutta sekin ei kyllä jo anto näytteen toiminnastaan, että se on varmasti toiminut, mutta sitten mä katsoin netistä, niin ainakaan se ei ole tallentava. Siellä luki heti, ei tallentava. Miten mä saan tästä nyt sitten mitattua Älkää välittäkö mulle, mulla on tästä pikkumustat jalassa. Pienet punat, niin nyt saa olla näkyy. Mitä mä sanoo, 106 senttiä? No tää on 125. 126. 20 senttiä isompi. 10 tuumaa isompi. Ei se 10 ole, kun se on. Tulee jotain 8 tuumaa ehkä. Noin niinku suunnilleen. Tää. Onks tää valoa? Ei. Mullahan on pitkä. Tulepas nyt sieltä. Ei sitä nyt sanota USB-kaapeliksi. Tää tulee tuolta samalta boksilta, lankaboksilta. Se meni ennen tuonne makuuhuoneeseen. Tälläkin on paikka täällä takana, mutta enhän mä nyt saatana. Mä kokeilin jo sinne, mutta sitten se rupes kyselee kaiken maailman tyhmiä. Jumala, nyt mä vasta huomaan, että tossa on jotain USB-portteja. Ja kortinlukijan paikka. Jos mattojen alta laittais menemään tänne. Tuolta noin koukkaas tosta maton alta ja tästä maton alta ja tosta risteyskohdasta tuonne taakse. Mutta eihän se pelkästään varmaan tuolla kaukosäädöllä toimi toi netti, että eikö kaikki YouTubet ja tällaiset kattelee. Niin eikö se tarvi sitten jonkun vastaanottimen tonne ja langattoman näppäimistön ja langattoman hiirulaisen. Täytyy pikkusen nostaa tuota jollain, täytyy laittaa vaikka jotain vanhoja pleikkapelejä alle. Riittää yksi peli, että toi Philips sopisi tuohon viereen. Saa se tietysti nyt ollut tossakin tolleen roikkuu niin kauan kuin kokeilee sitä. Ei tässä. Johto on pitkä kuin nälkävuosi. Niin pääs näistä selville näitä, että miten se kytketään. Täytyisi toi. Että tuo mun vanhan, tän Philipsin toi
ohjeet. Löytyyhän tietysti netistäkin, sehän on selvä. Tämä on ollut hyvä digiboksi, kun se voi nauhoittaa justiinsa kahta ja katsoa kolmatta. Hyvä telkka, kaunis kuva. Oli kiva katsoa eilen illalla televisiota. Sohvalta. Sailla jalat suorana levossa. Nauttia koffia, niin kuin on kyllä nyttenkin tietysti. Oi, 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 oi. Voi, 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 meitä murmeleita. Pappamurmelin digitaaliongelmat. Kun vaan, no kyllä mä nyt osaan se. Osaan ne laittaa, kyllä nyt jotain noista digitaalijutuista tiedän. Sain siirrettyä tietokoneen kuvaruudunkin perkele kohdalle, ja vaikka pojat ei saanut. Se oli saatana 2 senttiä sivussa tuolla. Oikeassa reunassa oli mustaa palkkia 2 senttiä, että ei näkynyt toi saatana käynnistys, eikä toi nuolikaan näkynyt, eikä. Ja sit se oli ylhäällä, tuolta ei näkynyt toi saatana sammutusnäppylä. Nyt alkaa salkkarit. Tämä poika menee katsomaan niitä. Se on morjens.